Tervetuloa takaisin tänne maailman toiseksi termimmälle YouTube-kanavalle. En ole lähinnä laiskuuttani tehnyt uusia YouTube-videoita vähän aikaa, ja toinen syy on ollut itseluottamuksen puute huonojen vaatteiden johdosta. Mutta sen olen korjannut. Nyt olen ostanut vaatteita aivan uskomattoman hyviä, lisäävät itseluottamusta vaan uskomattomasti. Katsokaa! Tällaiset löysin. Siinä on Pikachu. Tiedättekö mistä tuo Pikachun nimi tulee? Se tulee siitä, että se on nopea aivastus. Pika kuin nopea chu, se on aivastus. Tätä ei tiennyt edes McLaren. Ja katsotaan mitä. Täällä on 5 erilaista Pokemonia. Niin katsotaan mitä nämä kaikki ovat, jos minä saan tämän auki. Onko täällä Pikachua itseään? Onko? Täällä on joku tällainen. Kertokaa minulle tämän Pokemonin nimi tuonne kommentteihin. Se joka saa nämä kaikki 5 oikein, niin hänelle arvotaan joku palkinto. Täällä on sitten lisäksi joku muu. Katsotaan osaako minä käyttää saksia. Luultavasti en, koska olen niin tyhmä. Tai laiska. Ja toinen on tällainen. Mikä tämä on? Tietääkö tätä edes McLaren? Ja sitten löytyy lisäksi tällainen, tämä kyllä on enemmänkin Teenage Mutant Ninja Turtle. Nähän oli 80-luvulla, mutta ei niitä enää ole. Ovatkohan ne jalostuneet Pokemoneiksi nykyään? Sitten löytyy, kyllä, tämä on minun ehdon lemmikki. Se värihän tulee siitä, kun se on räänkeltainen. Ja sitten viimeinen on, mikähän se tällainen on, joku liskosaaka. Toivottavasti tämä tulee minun uniin, on nimittäin aika pelottavan näköinen. Ja tosiaan laittakaa kommentteihin näiden kaikkien nimet. Vaikka olisi väärät nimet, ei haittaa, voitte silti osallistua arvontaan. Ja seuraavassa videossa kerronkin jalkapallosta.